TV-vieraana on Suomen Palloliiton huippujalkapallopäällikkö Juho Rantala. EM-kisoista on nyt noin pari kuukautta aikaa. Millaisia ajatuksia EM-turnaus on herättänyt sinussa? No, jos lähdetään siitä liikkeelle, miten futis voi, niin minusta EM-kisoissa pelattiin kauttaaltaan hyvää jalkapalloa. Mulle tuli semmoinen olo, että jalkapallo, huippujalkapallo voi tällä hetkellä hyvin. Pelit oli pääsääntöisesti viihdyttäviä. Siellä pelattiin hyvää futista ja mun maailmassa se tarkoittaa sitä, että pyritään hyökkäämään, olla aloitteellisia. Paljon erittäin mielenkiintoisia otteluja, kokonaisuudessa niin kuin hyvät fiilikset. Ja sitten tietysti pakko nyt mainita Suomi, niin mun mielestä Suomi oli erittäin niin kuin vähintäänkin kunniakas esitys. Upea voitto Tanskasta. Mä en muista, että me oltaisiin voitettu koskaan aikaisemmin noin korkealla FIFA-rankingissa olevaa maata vielä vieraskentällä. Toki peli oli hyvin poikkeuksellinen monella tapaa, mutta upea voitto. Ja viimeisen asti oltiinkin jatkopaikassa, joten kyllä se oli Suomaltakin niin kuin hyvä esitys. Totta kai kaikille ja varmaan semmoinen oli, että olisi ollut pieni saman päästä jatkoon. Mutta joka tapauksessa hyvä esitys ja pelaajille varmaan avasi näyteikkunoita, joten paljon hyviä fiiliksiä jää noista kisoista. Missä EM-turnauksen perusteella laji evoluutio menee? Huippujalkapallopäällikkönä osaat varmaan sanoa, miltä näyttää ylihuomisen futis? No, toi onkin laaja kysymys. Yksi tietysti on, niin kuin maalivahdin rooli on kasvanut, että kun ennen pyrittiin sanoa, että vielä vähän aikaa sitten, jos yritettiin avata peliä luomalla ylivoimia, niin sinne tuotiin kenttäpelaaja. Mutta nyt maalivahti on se, joka pystyy luomaan sen ylivoiman. Siinä on niin kuin iso juttu, se muuttaa tietysti niin kuin prässipelaamistakin haastavammaksi, koska jos sä lähdet prässäämään maalivahtia, niin jossain on automaattisesti ehkä ylimääräisiä vastustajia, mutta se tuo hyvän elementin. Se menee mun mielestä vähän silleen aalloissa, mutta kyllä niin kuin mä sanoisin, että lain evoluutio silti pallonhallinta ymmärretään usein vähän niin kuin väärin, mutta se on kuitenkin aina semmoinen aika määräävä tekijä, että se on isossa kuvassa ne joukkueet, jotka haluaa pärjätä, pitkässä juoksussa kehittää peliä ja varsinkin voittaa sarjoja vähän eri kuin EM-kisat, niin silloin pitää kyllä niin kuin hallita myös sitä palloa eli pelivälinettä, mutta jos ajatellaan nyt voittajajoukkuetta, niin kyllä niin kuin Italia oli ehkä paras esimerkki siitä, tämmöinen ylimalkainen vastaus, että parhaat joukkueet, niillä on hyvät yksilöt, mutta niillä on ennen kaikkea hyvä joukkuepeli, joka on tasapainossa itse asiassa kentän jokaisella alueella. Ne pystyy prässäämään ylhäältä, ne pystyy vetäytymään, ne pystyy hyökkäämään erilaisilla rytmeillä, joten monipuolisuus ja sopeutuvuus on varmasti aika isoja teemoja. Oliko siellä jotain uusia pelitavallisia tai pelillisiä trendejä? No tietysti niin kuin, nythän on ollut paljon, moni joukkue on muuttanut kolmen miehen alakertaan tai viiden miehen alakertaan. Se on tietysti aika moni joukkue pelas. Mietin ehkä se pelas viiden tai kolmen alakerran, mutta ehkä semmoinen iso juttu on se, että tällä hetkellä aika moni joukkue pelin aikana jopa vaihtaa niin sanotusti miehitystä aika paljon. Et miettii vaikka Tanskaa, niin välillä ne aloittaa. Neljän alakerralla se muuttui nopeasti kolmen topparin systeemiksi tai viiden topparin systeemiksi, riippuen tilanteesta, riippuen vastustajasta. Et ehkä siinä on, että pyritään tavallaan niin kuin löytää se tasapaino samalla myös järkyttää vastustajan pelaamista. Et se liittyy, mitä mä äsken sanoin, että semmoinen sopeutuvuus ja mukautuvuus on aika tärkeä elementti. Mitä jäi suomalaiseen jalkapalloilun käteen EM-kisoista? Ikimuistoinen kokemus ja... Joo, mutta ehkä varmaan kaikille jäi sellainen, nyt sanomattakin selvää, että tätä me halutaan lisää. Et jos me 20 vuoden päästä katsotaan taaksepäin, niin ollaan siinä tilanteessa, että olipa hienoa silloin EM-kisoissa kauan aikaa sitten. Niin sellaista me ei haluta, vaan tota kaivataan lisää. Mun mielestä sellaisia aiheita on olemassa, että me saadaan lisää. Meillä on mä mietin nyt meidän niin nuoria pelaajia, Anssi Suhonen on päässyt HSV:ssä pelaamaan, Leo Valta on päässyt Nordsjällannissa pelaamaan, kyseessä on alle parikymppisiä nuoria poikia, Suhonen saattaa olla jo 20, mutta anyway. Niin mun mielestä on semmoinen, niin kuin mulla on aika semmoinen positiivinen toive, että meillä on pelimerkit, eli pelaajat, että toi on mahdollista ja meidän laji kehittyy, niin mä uskon, että me saadaan lisää. Mutta mehän halutaan kaikki lisää, toi oli niin makea juttu. Selvä, kiitoksia paljon näistä sanoista sinulle, Juho Rantala.